Hiitten Harjavalta on tätä odotettu. Onneksi kevät alkaa pikkuhiljaa tulemaan ja pääsee pelaamaan tämmöisiä ratoja, mitkä on yleensä vähän jäässä. Kahvit täytyy hakea ennen kierrosta, että mies on sitten kahvitettu. Väylä 1. Mä tykkään pelata tähän itse tollasella suoralla väyliksellä, vähän antsan kautta, suht matala. Se ei yleensä sitten hirveästi mene tonne metän puolelle. Väylä 2. Tää on hieno väylä, mä tykkään tästä itse tosi paljon ja tähän heitän tommosen suoran putteriheiton, joka lopussa sitten vähän feidaa takaisin. Eli antsan kautta tämäkin. Tässä on turvahyssä väylään 4. Tähän otin birdin, vaikka oli vielä tosi pitkä putti. Pientä radan kunnostusta Lassen toimesta. Väylä 9. Joona Heinänen, Rokki 3. Voin suositella kaikille. On mukava, hieman ylivakaa midari, jossa on hieno tollanen feidi tuolla lopussa. Väylä 10. Tää olikin tämän päivän highlightteja, mitä tapahtui tänään. Että vaikka vähän lähti heitto tonne liian keskelle eikä tarpeeksi vasemman kautta, niin se väisteli hienosti tuolla puut ja tuli tonne väylän oikeaan reunaan. Tästä on 150 vielä korille. Mä onnistun Thunderbirdillä heittää kyllä todella hyvän, vaikka itse sanonkin. Niin hienosti osui tonne käppiin ja meni aika pitkälle. Mä sanoisin, että aika hyvä. Mua laukee. Ja tästä sitten nähdään, että jää tommonen kakkosringin putti. Olisiko tossa 17 metriä ja sattuu tulemaan nyt kotka. Aika hyvä fiilis tässä kohtaa. Tällä väylällä mä tykkään pelata tollasen flätistä antsan puolelle kääntävän, niin se menee tonne hienosti tonne päälle kyllä jää. Ja sieltä on pieni foreneppi. Tosta oli joku 30-35 metriä korilla. Tässä 15 väylän Lasse näyttää, miten tää kuuluu pelata. Elikkä väylis. Alamäkeen heitettäessä se yleensä alivakautuu hieman ja jatkaa suoraan, koska vauhti kiihtyy. Lasse otti tähän hienon birdin. Kuvattiin nyt sitten vielä tämmönen väylä 16 täältä. Anteeksi 17. Kuvattiin täällä ja tää on tämmönen suora midariheitto. Kiitoksia Lasselle kuvaamisesta ja heittoseurasta. Olipahan mukava päivä. Hiitten Harjavalta on tätä odotettu. Onneksi kevät alkaa pikkuhiljaa tulemaan ja pääsee pelaamaan